Ja tässä kaikki uutistoimituksesta tältä erää. Tästä jatkaa studio... Anteeksi. Halo? Mitä? Hyvät katsojat, juuri saamani tiedon mukaan... Odotat lastain, miten kaunis onkaan salaisuus, jonka kuulin. Odotat lastain, miten kauniin tiedon hymyilevin kerroit huulin. Nähdä voin sen, kun kasvot loistaa. Nähdä voin sen, kuinka huolet meiltä se poistaa. Sinä odotat lastain. Minä rakastan nähdä nyt maailmasi kuinka muuttuu. Odotat lastain. Minä rakastan nähdä kun turhat kiireet puuttuu. Ja suuren toiveen sä tahdoit täyttää. Suuren toiveen tään ja voimat kaikki siihen käyttää. Sä myös haluat näyttää, että odotat lastain. Siinä oli Studio Julmohovin uutiset tällä kertaa. Jatkamme ohjelmistossa hetkisen kuluttua.